valkiaita, joita on siis tosiaan paljon. Tämä on jauhosieni. Se tuoksuu siltä, kuin jos haistaisit vehnäjauhopussia. Ja hieman kosteaa jauho ehkä sillä tavalla. Heltat on hieman tuommoiset punertavat. Täällä on nyt tämä punertavat itiöt sitten kypsyessään. Ja sitten tämä johteiset heltat. Sen takia moni erehtyy pitämään tätä esimerkiksi vahakkaana tai malikkana. Mutta tässä on ihan oma juttu. Ja kolmen tähden ruokasieni tämäkin. Ihan semmosena on käytettävänä. Ei tarvitse keittää eikä edes ryöpätä. No, siinä on nyt, mistä tuli puhetta, niin haperoita, saattaisi olla lehtoviinihapero. Punaisista haperoista ja tämän tyyppisistä, kun niissä toi väri, lakin pinnan väri vaihtelee tavattomasti ihan sen, niin kuin, että onko satanut tai ei. Ja sitten, niin tämä voisi olla lehtoviinihapero. Tarkistetaan vielä tästä semmoinen asia, että harmaantuuko ja onko jalka hohkainen. Täältä kohta nähdään. Kyllä, tuossa on tuonne selvä harmaa värimuunnos, että toinen mahdollisuus olisi niin kuin kangashapero. Kangashapero voi olla myöskin tämmöinen keltaisesta, aika keltaisesta tiilenpunaiseen. Niin tämä voi oikein. Ja sitten tämä maistaminen tapahtuu seuraavalla tavalla, että on pieni osa näin helttaa tai heltastoa. Ja mutustellaan etuhampaiden välissä ja noin puolen minuutin sisällä kaikkien haperoiden maku paljastuu. Joissakin se tulee heti, jossakin se tulee puolen minuutin viiveellä. Ja jotkut ovat polttava kirpeitä ja jotkut ovat täysin mietoja. Ja tämä on lähes täysin mieto. Ja hyvä ruokasieni. Kangashapero tai, ja kangashaperoksi mä tämän loppujen lopuksi sanoisin, mutta se on vaan epätyypillinen tämä värimaailma. Otetaan mukaan. Sitten tässä on pieni kuusen suomurousku. Anteeksi, kuusen suomuorakas tietysti. Näin tämä menee, kun yhtäkkiä vaihdetaan. Ja mikä siitä tekee niin kuin merkillisen? Sillä on nimittäin, sillä onkin piikit täällä. Ei ole helttoja, vaan piikit. Ja se on syömäkelvoton. Toi kuusen suomu orakas, siitä ei saa syömäkelpoista mitenkään. Sen sijaan on lähilaji männyn suomu orakas, joka on ihan hyvä, kun sen pannussa paistaa. Ei loistava, mutta hyvä. Hyvä ruokasieni se kyllä kuitenkin. Että kuusen suomu orakas ei ole syötävä. Mutta männyn suomuoraka on. Ja myös sienivärjärit tykkäävät tästä männyn suomurakkaasta. Tässä on todella nyt hyvin mielenkiintoinen. Tekisi mieli sanoa, että tässä on kyseessä sudenkääpä. Kyllä, sudenkääpä. Näkyykö se, että siinä onkin pillit eikä orat? Äskeisessä oli tosiaan orakkaassa oli orat, saatoin sanoa pillit, niin tässä on kumminkin tuollaiset niin kuin pillin suut. Saatko sä suurennet tuota?